Mmm. Coffee Guy continuing. Please learn the set list in 48 hours. Nightwish might have 2 more episodes left. Let's see where we're at. Buenos Aires, Argentina. Floor Jansen oli ollut ryhmässä vasta 2 kuukautta, mutta fanaattinen eteläamerikkalaisyleisö otti hänet avosylin vastaan. Tunnelma oli muutenkin positiivinen ja kaikesta paistoi tekemisen meininki. Onko iskenyt? Se on niin kutsuttu taiteilijan oma kuva. Harmittaako sinua kiertoilla mikään? Aikaiset herätykset. Mut siihenkin tottuu. Meidän tuo aikaero tuossa, niin asennoituu oikein, niin kyllä se siitä. Ei, tällä hetkellä ei vituta mikään. This is to be good, great, joyous, beautiful and free. This is life. Empire and victory! Yes, yes it is. Off we go. Don't die for me, Argentina. Nice voice. She should be a singer in a rock band. Symphonic rock. Huomenna lähdetään kentälle ja lennellään kotia kohti. Ja mennään sinne ja paistellaan vähän joulutorttia ja availlaan lahjat. Ja sitten pari viikkoa siitä eteenpäin niin lähdetäänkin Australiaan ja päästään taas laittamaan sortsit jalkaan.
least they don't get sick of the seasons because they're always switching every few weeks and then go back again. So they get experience to a point where it never gets tired, except for the travel. Vuoden vaihtumisen jälkeen Imagineerum-aluksen etuvaloissa siinti kaukainen manne. Australia ja Uusi-Seelanti ovat yhtyeen suosikkimaita vierailla, joten aikataulu oli tehty sen verran löysäksi, että vapaa-aikaa jäi riittävästi. Toki paikallinen juoma- ja astiakulttuuri kiinnostivat myös keikkapäivinä. Mä löysin yhden juomakupin lisää. No kyllä koirille, mutta käytetään me. Australian rundi oli lähinnä keikkarundiin verhoiltu lomamatka. Oliks meillä 6 vai 7 keikkaa siinä 2-3 viikon aikana, joten se oli hyvin easy rupeama, mutta niin kuin aina Aussissa, niin se oli silkkaa juhlaa alusta loppuun. New Zealand soup. Cranberry vodka. Ja siellä on vaan äärimmäisen positiiviset vibat koko ajan, niin ne vaan menee. Tuntuu, että koko mantere olisi tippunut jostain ulkoavaruudesta keskelle eteläistä tyyntä valtamerta. Se on jotenkin niin erilainen kuin mikään muu mesta tällä telluksella. Henkilökohtaisten rituaalien jälkeen juuri ennen yleisön eteen astumista on aika laittaa viisaat päät yhteen ja toivoa illalle onnistumista. This is to be good, great, joyous, beautiful and free. This is life. Empire and victory! Yes, indeed. Australian keikkojen ja lomailun jälkeen yhtye poikkesi Japanissa ennen kesäfestivaaleja. Ikimuistoiset keikat muun muassa Ilosaari Rockissa ja Wakkenissa muodostivat osan tämän kiertueen viimeisistä konserteista. Kun kalenteri näytti elokuun 11, oli kiertueen alkamisesta ehtinyt kulua 572 päivää. Tuona aikana bändi ehti soittaa yli 100 konserttia 34 eri maassa. Suuresta määrästä huolimatta, ihan kaikki eivät vieläkään muistaneet arkirutiineja. Got me pipes. What happened? I forgot my pipes. I forgot the pipes. In his self-defense, he's the only one that has to bring a separate item with him. All the other ones are there. You wouldn't see the organ being forgotten. So I'll give him some credit on that. It's okay. All right, we'll stop there. Looks like one more segment left, starting with Germany. So, all good. I enjoy it. It's nice to see them a little bit more relaxed down under. Very good vibes with the band. Now that they have a lead singer that wants to be on the documentary, we get to see more of the live music. So, all good. I'm enjoying it. It's going to be over soon. But that's all right. It happens.